10. Pitkä oikein täysmiinus. 4. Nyppy. 2. Oikein helppo. 101. Oikein helppo tässä näin. Vasen helppo yli pikkunypyn. 6. Pitkä vasen eri yli nypyn alas. Pitkä vasen eri alas. 9. Vasen eri. Vasen eri joo. 141. Pitkä oikee eri ylös. Pitkä oikee eri ylös. Ja nyppy täys. 181. Vasen täys miinus. 3. Oikee helppo. 6. Nyppy täys. Eli 6. Nyppy täys. 120. Vasen täys miinus. Ja oikee täys miinus. Ja vasen helppo. 3. Nyppy oikee eri. Toistan, nyppy oikee eri. 4. Vasen eri. 4. Oikee K. Ja nyppy jatkuu vasen. Nyppy jatkuu vasen eri kirra kooks. Ja oikee eri. 151. Huomio, nyppy keskeltä 4 pitkä oikee K. Keskeltä 4 pitkä oikee K. 3. Vasen K yli nypyn. 3. Oikee hidas risteys. 3. Vasen täys miinus yli pikkunypyn. Jatkuu vasen K alas. 100. Lyhyt vasen täys miinus. 4. Oikee K. Ja nyppy keskeltä täys. 4. Vasen eri ja oikee eri yli nypyn. 4. Lyhyt vasen täys miinus ja oikee eri. Ja lyhyt vasen helppo. 6. Huomio, nyppy 1 vasen K. Toistan, nyppy 1 vasen K. 4. Pitkä oikee K kirraa ja vasen K. 3. Oikee helppo ja nyppy oikee laita 3. Oikee eri yli nypyn hämää. 81. Vasen eri. 5. Oikee eri yli loivan nypyn kirraa. Oikee eri loivan nypyn kirraa. 3. Vasen K. 4. Pitkä oikee täys miinus yli pikkunypyn. 6. Huomio, vasen eri. Vasen eri yli nypyyn. 5. Hyppy sidot täys miinus. 5. Nyppy 2. Oikee helppo. Ja vasen helppo yli nypyyn. 4. Oikee täys miinus. 4. Huomio, terävä nyppy sido. 6. Vasen täys miinus. 3. Lyhyt oikee eri. Ja lyhyt vasen helppo. Ja oikee helppo. 61. Nyppy heti vasen helppo. 5. Oikee K. Toistan, oikee K. Ja pitkä vasen helppo. Pitkä vasen eri. Lopussa pikku nyppy. 5. Nyppy oikee laita helppo. 5. Pitkä vasen K tässä näin. 4. Pirun pitkä oikee K. Tässä 4. Nyppy heti vasen helppo. Jan pikkunyppy. 100. Lyhyt oikee eri. Ja vasen helppo. 4. Huomio, nyppy. Lyhyt vasen eri. 3. Pirun pitkä oikee eri. 3. Pikkunyppy vasen täys miinus ja pikkunyppy 62. Huomio, oikee eri, terävä hyppy. 3. Vasen helppo 6. Huomio, nyppy eri sido. 6. Pikkunyppy 5. Nypyn yli oikee helppo 7. Huomio, nyppy yli oikee täys miinus, sido tiputtaa 100 maali. Vasen täys miinus yli pikkunyppy 3. Oikee helppo. Vittu tuo kyllä. Siellä on öljyt jollain. Niin on näköjään.
Uhu, ei tuo. Se on meidän eellä mennyt, kun savu nousi. Yhden kerran kävi vähän panssarilla. Mutta eiks mennyt muuten ihan? Joo. Kyllä tuo pikkutie tuo toinen käynnä, niin pitää ihan saatanaa paljon vielä vaan kehittää.